Tämä on yksi unelmien täyttymys. Joka poika haluaa oman oluen suoraan baarireissulta itse asiassa. <tos> kyllä, <tos> kyllä, Ja on aika erikoisia oluita ollut poilla siinä, mitä on vähän suklaakahkoa kevätetty. Ja lähdetään rakentamaan sillä ajatuksella, että tässä on oikeastaan mun suosikkioluita, Tämä oli siis pitkään maailman parhaat rankattu olut. Ja... No, no käy <coughs> <Sillä tos> no. ka kaikki ei tarvi olla sitä kuhamandariinismuutia osastoa. <coughs> kuhamandariinismuutia. Tää ei oo vetokaalia, tää ei missään nimessä <coughs> Tervetuloa uuden jakson pariin ja nyt päästään meikäläiseen oikeastaan, että tämä on yksi unelmien täyttymis. Joka poika haluaa oman oluen ja tässä on nyt herrat vieressä, jotka tulee mua auttamaan tässä niin kuin unelma-projektissa. Eli nyt lähdetään rakentamaan kolmiulotteista sarjaa, jossa ensimmäisessä jaksossa peritään siihen, että miten reseptiikka rakennetaan p freak Seuraavaksi mennään valmistusprosessiin ja lopuksi päästään sitten maistelemaan. Mutta tota, me ollaan täällä Pistroviljassa Hatanpäin valtatiellä nyt. Ja herrat tässä vieressä, kertokaa, ketä te olette? Teemu Lahtinen, Panimo Himolta, markkinointi Liskokaise lähimpänä tota, omaa titteliä on, mutta tällainen monitoimi, oluen monitoimihahmo. Hirvus kolme, Panimo Himolta myös. Ja valmistan oluet Jos mennään suoraan himoon, niin tota... sen se No, no <coughs> ensin. no niin, ja mitä tämä muuten on? Tämä on meidän uutta Trippeliä mitä tulossa. Vielä itse asiassa nimikin puuttuu. että sen, Limi, kyllä, kyllä. sen verran uutta tavaraa. Tuota, vielä vähän raakaa otettiin tankista tota vähän crawleriin messiin, mutta että, että, tämä toimii tähän tematiikkaan ja kohta selviää, että mikä se tematiikka on. Mutta Katajan on ostettua pelkityllistä trippeliä ja tehty tuon reittausblogi Harrin kanssa. Mutta siis himo on, ää, pien panimo sieltä Pirkkalan City Marketin sisällä, ollaan täysin yksityinen, itsenäinen panimo, mutta sieltä siellä, eli aika paljon tehdään sitten yhteistyötä suoraan Sittarin kanssa. Ja meidän siis omistaja Petri Putila on myös Sittarin kauppia. siinä on myös tällainen hyvin, hyvin vahva connection sitten sinne Sittariin. Mutta alun perin Lahessa piti perustaa tämä Panimo. Mä olin siinä messissä. Ja tota, sitten Putila sai kauppapaikan Pirkkalasta ja tota, sitten päätettiin tähänkin vähän isommin, kun avautui vähän isommat tilukset. Ja mä kävin sitten Kallen headhaattaamassa Porista tota, Muusontoluussilta Suoraan baarireissulta itse asiassa. <laughs> kyllä, kyllä. Tai se oli just pullottama siis yllä yöllä tulee viesti, että olisi vähän aamusti asiaa, niin sitä mm. kautta. Niin. Tosiaan mä pyöritin itse Porissa panimoa nelisen vuotta ja sieltä sitten myin liiketoiminnan tänne ja tulin itse perässä sitten valmistaa. Mutta kaksi vuotta ollaan nyt oltu niinku virallisesti olemassa, eli noin kaksi vuotta sitten tuli ekat bisset, mutta sitä ennen tehtiin puolisen vuotta niin sanotusti kiertolaispanimona, että käytiin tekemässä. Rendien panimoilla vähän pissää ja osa oli helveti helvetin onnistuneita ja muutkin oli onnistuneita. Että saatiin aika kiva startti tuohon toimintaan. Ja nyt on mitä, mitä paljon meillä on erilaisia pissejä tullut. Varmaan 7-80 jossain siinä. Varmasti. luokkaa. Eli tosiaan kahden vuoden aikana kaikki sitten jotain tuotteita tehty useampaan otteeseen sellaisia, mitkä on ollut myyntibängereitä. Niin teillä on ollut aika lailla sillä, että te olette tehneet yhden erään ja sitten vähän uutta twistiä koko ajan. Että ja on aika erikoisia oluita. On ollut poilla siinä, mitä on vähän suklaakakkoa laitettu. Kyllä, kyllä. Välillä, ja. Joo, siis ollaan yritetty tehdä mm. vähän niin kuin laidasta laitaa. Toki ollaan löydetty mun mielestä ainakin tosi hyvin ne saa meidän koretuotteet. Mm. Että niin kuin esimerkiksi Kalle on mun mielestä nyt voin sanoa tämän tässä, että Suomen on parhaampia laakerintekijöitä ja nimenomaan pelkipuolella on ollut myös onnistumisia. Toki siinä, mihin tullaan jossain vasta ne ollut, että joku voisi ostaa niitä vähän enemmän, mutta... <laughs> ne ei ole vielä ihan löytänyt. Ne, ne ei ole ihan löytänyt. Ja toki alussahan meidän piti tehdä paljon tällaista hypekaljaa, mitä siis ollaan tehtykin nyt, mutta ja ollaan menty mun mielestä koko ajan parempaan suuntaan, mutta ehdottomasti se, että me ollaan tuolla peltomarketin keskellä, niin toki se omalla tavallaan tuo asiakasvirtaa paljon, mutta se asiakasvirta ei ole ehkä niin sellaista olut orientoitunutta, että ne tykkää perusmausta ja ne haluaa sen oluen vähän halvempana. Volyymi on kasvanut mitä? Melkein 10 000 litraa kasvua ekan vuoden jälkeen. No. Niin tota, nyt ollaan pikkuhiljaa pysty levittäytymään vähän ympäri Suomea, mutta että aika pientä se vielä on kuitenkin ollut se, muualle meneminen. on tankit siellä sittarin sisällä ja nyt nykyinen lainsäädäntö niin on sillä että sitä vahvempaa pisse ei saa myydä siinä. Mutta kun täältä luoketellaan pienpanimoksi, niin siinä kasseen ulkopuolella on oma himmosot, josta voi ostaa vahvempaa. Kyllä. Ja mehän saataisiin myydä myös sieltä sittarin puolelta. Okay. Siellä pitäisi olla vaarillinen tila sille erillinen myyjä. Ja Tota, esimerkiksi tuolla Turussa on samalla konseptilla toimiva Panimo. Ne myy sieltä kaupan, sieltä niillä on kahvila siinä. Mutta siinä on se ongelma, että niiden pitää pakkaa tosi hyvin, antaa ja kaikkea. Eli asiakkaan pitää näyttää se kuitti ja mulla on tällainen ostokset. Niin, niin. jos sä käyt meidän himoshopilla, niin sä käydä välttämättä kaupan puolella ollenkaan. Et se on vaan niin nopeasti sisään ja ulos. Jo. Et se on ollut meille kyllä mun mielestä niin yksi parhaimpia päätöksiä, mitä ollaan tehty sillä alussa. Koettiin se huomattavasti helpommaksi. Kyllä, jostain, kyllä. Että Ihmiset joutuivat sitten niin kuin tavallaan tekee ostosreissulla vähän edet ostokset. Kyllä. kaupan sisälle joutu Ja varsinkin näin, niin kuin ainakin vanhana ollut harrastaja, niin kuin arvostin kyllä aina helppoutta näissä hommissa. Ja tähän liittyy itse asiassa nyt se, että toivottavasti niin kuin lainsäädäntö muuttuu vielä siihen, että sitä kasipinnasta saadaan myydä nyt vielä vappuna. Ja lähdetään rakentaa piifiikkoolutta sillä ajatuksella, että tässä on oikeastaan mun suosikkioluita, varsinkin nämä kaksi. Eli puhutaan myös belgialaistyyppisistä oluista. Makumaailmalta lähettäisiin niin kuin Pelke Pai Himo, kyllä niin kuin teema ja että mitä, mitä siinä niin kuin tarvii huomioida ja mitä näissä, mitä tarinaa näihin liittyy myöskin yleensä, niin tämä on idea, että me saataisiin sitä myös sinne kauppoihin myyntiin ja joo, toki toivotaan, että se kahdeksan prossaa tulee, niin. mä, mä en niin usko siihen, mä en niin, mulla on kanssa, mä en usko siihen ennen kuin se tulee oikeasti, mutta tota, joo, kyllä se jossain vaiheessa menee läpi, toivotaan toki, että tätä pihvifrikki-oluttakin sitten jossain vaiheessa saa ihan marketeista, mutta Kyllä se tulee helpottamaan hirveästi siis elämää, mutta jos tässä nyt saa sen verran panimoa elämää vähän avata, niin kyllä se niin kuin etämyyntimahdollisuus olisi pienpanimoille niin huomattavasti isompi juttu kuin se kahdeksan prossaa. Se on vain eri, eri, tavalla kuin jos, suoraan tulee kahdeksan pinnasta kauppaan, niin sitten tulee melkein jopa enemmän kilpailuun. kilpailua. Mm -hmm, Siitä ja saa kyllä. että etämyynti mahdollistaa se osta, ostamisen paljon helpommin. Kyllä. Ja esimerkiksi sieltä on vaikka sodan kylästä joku haluaa paketin himoa, niin se ei tällä hetkellä saa sitä millään. Ja meidän vahvemmat kuin 5.5, niin edelleen meillä menee niin iso määrä siitä meidän kaupalta, että sä et vaan niinku, niitä ei kovin monesta ravintolastakaan sitten saa. Mennään näihin, Joo. niin tota... No Jimmy koska jos se, on se <coughs> niin <kuin> lähtökohta, <coughs> Eli niin, niin, tota... tämä oli se, että yksi meikäläisen suosikkioluista on, on Jimmy Blue. tämä on nyt samalla se lähtökohta, mitä Beef on ollut, että lähdetään rakentamaan. Ja tuota, niin, tämmöiset niin kuin, jos puhutaan trappistityyppisistä ollista ja pelkioluista, niin nämä niin suosikkikot, mutta sulla oli tähän tarkentavaa avaas vielä nyt kun puhutaan pelkeä ja olusta, niin mistä, joo, mistä nehän puhutaan? ei missään nimessä ole synonyymi, eli trappisti-oluthan vaatii sen, että se tehdään trappistiponimossa. Ja niitä on maailmassa tällä hetkellä, kellä on se. Niin kuin Titteli, niitä on 13 ja niistäkin jenkit on lopettanut pari vuotta sitten ja ashelpanimo Panimo tota, menetti kaikki titteliinsä siinä vaiheessa, kun se myytiin pari vuotta sitten yksityisille omistajille. Ja tämähän ei ole pelkästään pelkiä juttu, näitä trappistepanimoita on ollut historian aikana siis missä tahansa, tällä hetkellä ainakin Hollannissa, jenkeissä, Italiassa. Eli trappiste ei suoranaisesti tarkoita sitä pilkiolutta. Mutta että se on nimi suojattu hieman samalla tyyllä kuin vaikka Suomessa puhutaan sahista, eli se pitää olla tietynlaista se tota, tavara, mutta tässä vielä on tarkempi se, että se pitää olla trappisti tota, luostarissa tehty, siellä niin kuin nimenomaan sen luostarin sisällä, siinä pitää olla mukana munkit tekemässä tai vähintään valvomassa sitä, ja myöskään ö, tästä ei saa tulla yhdestäkään näistä pullosta, niin Tota, voittoa. Eli kaikki, tai saa voi tulla voittoa, mutta se ei saa mennä mihinkään muuhun kuin sen panimun peruskorjauksiin ja ylläpitoon ja YMS. Ja sitä liittyy itse asiassa, että tähän alueen liittyy muisia tarinoita varsin, Kyllä, kyllä. Osa on täyttä paskaa ja niin osa, osa pitää paikkaansa. Että siis puhutaan vesfilterin 12, eli tuttavallisemmin Vesti 12, niin Sehän oli siis pitkään maailman parhaat rankattu olut ihan sen takia pelkästään, että sitä ei saanut oikeastaan mistään. Eli sä soitit puhelinnumeroa, sieltä kerrottiin, koska sä ajat Panimon porteille, sieltä tulee kaveri. luostarin porteille. kyllä. Ja tuota, sieltä tulee kaveri ja heittää ne sun tilaukset autoa ja that's it, sä et saa muualla Mutta että joitain vuosia mennään takaperin, siellä oli tulipalo, jos en ihan väärin muista, mutta ainakin joku niinku tällainen epäonni kävi, niin tota ne tarvitsi sitten rahaa enemmän siihen korjaukseen ja nyt tätä olutta on silloin tällöin saanut sitten niinku ympäri maailmaa. Että toi mun pullo on Tallinnasta jotain vuosia sitten ostettu. Ja tosiaan, kuten tästä näkee, niin tässä ei turhan päiväisiä infoja ole, että... Ei, ei. Kalle, nyt ensimmäinen hörppö jimeitä, niin mitä tavallaan niin kuin ammattilaisen makumaan, myös miettii, että tätä lähdetään nyt rakentamaan, piifrikkyä, ollut vähän niin kuin näiden ympärille tai tyylisuuntaan, niin mitä, mitä se löydät tästä? No siis, jos puhutaan ihan, mistä lähtee liikkeellä, niin se niin on se mallaspohja, mistä aletaan rake rakentaa ollut. Tässä tapauksessa niin huomioidaan tämä väri, että siinä on vähän jotain karamellimallasta ja vähän tummempaa mallasta. Ja millä mä ajattelen näitä monia niin kuin Belgi tai saisoneita tai pilsnereitä on se, että se perusmallaskin olisi sit se niin kuin alkuperäistä. Että niin ne olisi belgialaista mallasta Belgissä, saksalaisessa pilsissä olisi saksalaista mallasta, joku peileilit ja tämmöiset, niissä voi käyttää sit vähän vapaammin, vapaammin sit Jos kysyy näin, että ipapuumi ja laageri on nyt tuossa ollut ihmisten, ne tietää, jengi tietää mitä ne on. Mutta jos sä kerrot niille nyt niin tiivistys, että mitä eroa on tällä alueella versus vaikka ipaa, niin mitkä ne merkittävimmät tekniset tai makumaailmassa erot on? No siis IPAssa on se, että sinun perusajatus on se kumala, mm -hmm. mikä on siinä se kantava voima. Sitten taas tässä on tuo hiivan tuoma tommonen ää, tietty mausteisuus tai esterisyys, mitä sitten näissä. Ja mikä on siis pelkeissä on se, niin se juttu, on yleensä se hiiva ja sen tuomat aromit sitten siihen. Niin tokihan esimerkiksi pelke IPAa voi tehdä, että mm. ei niin kuin, se pelkiahan ei suoraan kerrosta ollut tyyliä, vaan että niin nimenomaan just se hiiva pohja. Kyllä yeah, niin. on aika ollut missään. No, käy Pelkias. mitä löytyy. mutta mikä se on, Schuffe Hublon. Ah, Eli joo, löytyy joo. alkosta varmaan vieläkin sellainen iso leka. Mikä oli aikoinaan kulleepulta. Joo, melkein yhtä hyvä kuin Koffin porteri. Jos halusi juoda helvetin hyvää bisseä, mutta vähemmän rahalla ja olla kännissä, niin se oli aika kova. Lagerissa on toki, on se hiiva, mutta siinä on sitten taas puhdas mallasunko. Ja on se Juttu. Onko tuolla hiivalla taas sit joku vaikutus siihen, että näähän on yleisesti aika vahvoja oluita? Ää, siinä mielessä on, että me, me, melkein hiivat kestää enemmän alkoholia, mutta ei ole siihen vahvuuteen. Enemmän se on tullut sit siitä niin sen mukaan, että niitä on tehty paremmin säilyviksi. Esimerkiksi jos nyt ipasta puhutaan, niin sehän on vuodessa jo vanha niin vanhaa ollut. Mm. Nämä yleensä vaan paranee, että vuoden jälkeen nämä voi olla niin parhaimmillaan. Siitä eteenpäin. Joo, ja just puhutaan, mitä vahvemmaksi mennään, vaikka Vesti 12, niin jengillä on tuota kellarit täynnä, että juo joka vuosi vaikka yhden pullon. Että niinku, mitä vanhempaa se on, niin oikeastaan sitä arvokkaampaa se on. Ja just velkeä pitää vaikka lampikit mainita, että niissä nimenomaan on se juttu, että ne on vanhempia, kun ne juodaan. Niinku ihan tuoretta lampikkia, niin tota, se ei ole vaan kovin hyvän sellainen siis niin sanottu blendaamaton lampikki. Joo. Ja se on mielenkiintoista näissä, mitä mä oon niinku kavereille näitä tarjolla välillä ja jengi näkee niinku, No, tätä ja sitten vaikka niin Rockefortti, että se on niin kuin 12 pinnasta pissä, ja sitten niin kuin, on vähän semmoinen ymmärrys, että se on samaa kuin sitä, mikä se oli semmoista jotain karhun mustaa, mikä oli aikoinaan vettä <laughs> viinalla lantrattua melkein, mitä se tavara on ollutkaan. Tällainen niin sanottu malt ligger. <laughs> niin. Et, mutta näissähän ei maistu se alkoholi niin kuin ollenkaan niin, mitä ne prosentit. kertoo. ei, ei. yleensä se, on, niin kuin se kertoo hyvä. Mun, mun mielestä laadukkaasti, jos on korkea alkoholiprosentti, mutta se ei siitä tule läpi. Sitten tulee mm tietty lämmittävä tunne, kyllä ja semmoinen omanlainen tulee siitä alkoholista, mutta se ei saa niin kuin, maistua alkoholille. Ja pehmeitä, nämä on pehmeitä paljon niin varsinkin näitä kyllä. On. pöydällä olevat pisset. Joo, ja kyllä niin esimerkiksi tällä hetkellä pystytään tekemään oluita, mitkä oli 20 prosessia, ne on silti niin kuin, tosi pehmeitä. Et kyllä se on, niin kuin, prosessit on myös muuttunut tässä vuosien saatossa. Onko, onko siellä niin kuin, ihan kaupallisessa? On. Siis, no, hyvin tulee esimerkki. Mulla on ollut parissa tastingissä niin tota, kadanlaista tällaista ice eli se on jäätislattu, eli se olut tehdään mahdollisimman vahvaksi, se laitetaan pakkaseen pihalle, siitä kuoritaan ylimääräinen niin kuona pois, ja sitten tota niin se tehdään niin monta kertaa kuin haluaa. Niin. Vesi siinä ensimmäisenä jäätyy, niin, niin, kyllä. napataan pois siitä. Eli niitä on Brewdogilla taitaa olla vielä se ennätys siinä, että saatu se 56-pinnanen tai joku vastaava. Mä en muista paljon sun tällä hetkellä, koska nehän sitten jossain vaiheessa tota, todistettiin, että ne on paska puhetta. Nehän vedettiin pois Antappelista ja muualta, koska niihin oli lisätty ainakin joihinkin viinaa. Että sitä mä en muista, mikä se on tällä hetkellä se kaikista korkein, mikä on saatu ihan vaan niin kuin siis oikeasti tekemällä kuin olutta. Joo. Mutta etteikö niin ihan panemisella pysty tekemään noin 20 prosenttia? Joo. Joo, ja siinä mä käytetään se, viinihiivaa. Niin mä, mä muista että se on suunnilleen ja siellä ja se maksimi. Ollut hiivas normaalisti, se on siinä 10 prosentin paikkeilla, mitä olut hiivalla saatiin. Se oli noin humalat ja hiivat niin semmoinen niin pika kertaus siitä, että mitä niissä on, niin, niin kuin, mitä erilaisia on olemassa. Varmaan useita, mutta onko joku siis. semmoinen? Niitä kuin... niit, niit on todella laaja Mitä tykkä videoita se on? Pelkästään umalalaikkeet taitaa olla saatavilla tällä hetkellä lähemmäs sataa. Plus sitten hybridit ja kaikki niin. mahdolliset siihen. Niin. Niin, Niitä on todella paljon siis. Ne luokitellaan periaatteessa kahteen kategoriaan ne, mikä tuo, oluen katkeruutta ja mikä tuo aromia. Että se on niin semmoinen kahteen pienen kategoriaan luokiteltu. Niin ja kyllähän oluetkin voi luokitella kahteen tai kolmeen kategoriaan Kyllä. Et se on Oujahiivat, pintahiivat ja villihiivat. Mä oon sitä koulukuntaa, että villihiivat erikseen, mutta jotkut sitä mieltä, että tekin on niinku eilpohjaisia. Mutta siis tuo, niinku, jos niinku, humalat lajitellaan kahteen kategoriaan, niin Hiiva, hiivat, just, että on pohjahiiva tai pintahiiva, eli periaatteessa laager tai eili. Jos mennään maltaisiin, niin niitä on taas sitten niin kuin on, on, perusmaltaat ja sitten on erikoismaltaat. Ja tosiaan hiiva ei tuo sitten olueen väriä, vaan se mallasta. Tota, siitä sitten ei ole kauan, kun mä kuulin tämän tarinan taas uudestaan, että joku oli mennyt tota, pestari tiskille, ja yrittänyt esittää siinä varmasti treffiseurulaiselle ja kysynyt, että treffiseurulaiselle on kysynyt, että miksi tämä on tällaista vahvaa ja tummaa, niin hän oli sanonut, että hiiva tuo tämän värin tähän, että sen takia se on vahvaa, kun se on tummaa ja hiiva tuo tämän. Että tota, muistakaa lapset tämä että se ei tule sieltä. <laughs> Hyvä. No se on se, mistä kaikki on lähtenyt niin pelkioluuden suhteen itselläni, että ensimmäinen rakkaus ollut. Tai on okei okay, lampikin toki erikseen sitten, että se on ollut sellainen niin ihan todella silmiä avaava. Mutta tota, puhutaan nimenomaan trappisteista ja tosi moni luulee, että ne on, joko ne on ollut tyylejä tai ne on tiettyjä ollut tyylejä. Mutta tässä huomataan, että Orval tekee asiat ihan täysin eri lailla. Eli Orvalin Panemolla niillä on kaksi tuotetta, niillä on toi ja niin sanottu Young Orval, eli sellainen niin kehittymätön Orval. Ja tuota, siinä on käytty rettaa, eli tuota villihiivaa, ja se eroaa nimenomaan sen, tässäkin hiivan suhteen tuota noin, niin siitä makumaailmasta, mitä sitten niin puhutaan chimeistä tai vesveteereistä sun muista. Ja just tuossa sivuttiin sitä villihiivaa äsken, että se on sitten niin niistä hiivoista, että meillä on pohjahiivaa ja pintahiivaa, ja sitä on villihiivaa. Ja rettaa on nimenomaan hyvinkin hyvinkin tota, pelkialaista myös. Tätä on ehkä niin miedompi. on. Kun, siis mikä tässä nyt ensimmäisenä on, että tämä mallasunko on niin huomattavasti kevyempi tämä on niin kuin käynyt huomattavasti kuivemmaksi. Kyllä. Hiiva on syönyt enemmän sokereita pois ja varsinkin tuo villihiiva Brett, niin se vielä sen jälkeen, kun se menee pulloon, niin se niin kuin periaatteessa hapantuu. 22 vuoden joulukuussa astioitu. Eli tämä ikä ikää, ja sitten taas kun näistä puhutaan, että nämä säilyy todella hyvin, ne paranee jopa, niin mulla on ainakin itsellä Orvalinkaan silleen, että se on ehkä vuoden kohdalla parhaimmillaan. parhaimmilla. Et mun mielestä tässä ollaan vähän jo ruvettu droppaamaan mausuhteen, että tästä puuttuu se tietynlainen ehkä raikkaus, mitä useasti ainakin Omaasuun Ormalissa on. Onko siis, joku nyt haluaa lähteä niin kuin oikein varastoimaan, niin tota, onko se niinku tyyli, voiko tämmöisen ottaa viinikaappiin ja onko se niinku oikea lämpötila? Se oli kyllä, kyllä. Jaa. Ja nimenomaan oluissahan se on tärkeintä, että tota, se on, lämpötila on tasainen ja myös se, että se ei saa se pullo valoa. esimerkiksi miettää vaikka alkua, että siellä on kalliita pulloja ja sit se on siinä niinku loisten lamppujen alla ja lämpötila voi heitellä aika paljonkin, niin tota, mm. se ei ole missään nimessä oikea tyyli säilyttää olutta. Ja niin valo on jo ohimaa. Kyllä ja ajaa siihen kolmantena Jaa. sitten. Ja. jos puhutaan sellaisista niin ei tällaisista mallasoluista, että just joku ipa tällainen, niin se ei säily, se ei säily millään niin hyvänä. Toinen on niin kuin, mielenkiintoinen ollut tässä nyt on ollut, täsantaa, että 15 vuotta koettanut perehtyä ja harrastaa, niin Mihin toi IPA-puumi aikoinaan perhe? Oliko se niinku markkinointitrendi, joka veti jotenkin vai mihin se lähti, niin kuin, että se Suomessa tuli tuommoinen, kaikki tuntuu nykyään. Niin ei, mä luulen, että se oli, se oli taas ihan vähän sama kuin tässä kaikki muukin mitä on tullut nyt, niin on uutuuden viehätys. Periaatteessa meni ensin oli ipat, sitten tuli sauerit, sitten tuli nämä ne, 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 ipat ja tämmöiset, mitkä asuuttaa, on pehmeämpiä humalaisempia niin kuin puhtaasti ipat. mulla on se ipan maailma, että siinä on liikaa humalaa mun makuun. Mä en jotenkin, niin niistä oikein, mistä monen kaverit sanoo, että tämä on hyvä ipa, niin mä en saa sitä semmoista. Joo, ymmärrän se, se jakaa kyllä vieläkin mielipiteitä. Ja si vaan hauska tuo ipa -puumi, että, että sitten puhutaan vieläkin, se on Suomessakin kohta mitä se on 20 vuotta ollut olemassa. No. Et se on vähän niin ja näin. Et, tota, no, niin miettii, että silloin tuli, tota, olisiko ollut Plefna itse asiassa Tampereen tullut eka niin, suomalainen kaupallinen niin IPA, jossa en ihan väärin muista, että vuosi on ollut joku 2005-2006. Mutta periaatteessa, kun sit voi puhua sitten puumina, niin se on ollut sit vähän No tosi, silloin on ollut ihan siihen maailman aikaa iso puumi, koska ollut harrastajia oli vielä vähemmän kuin nykyään. Että mm -hmm. totta kai tämä uusi puumi on sit tullut just niin kuin Neipan kautta, että sit niinku ihmiset, ketkä on vierastanut ipassa sitä maltaisuutta, katkeroa yömässä, sen Neipathan on sitten periaatteessa sen maltaan kokonaan ja niin kuin mm -hmm. osa panimoista poistanut sen katkeron kokonaan. Että jossain vaiheessa niin Saksastakin tuli tällaisia niin kuin synteettisen hattaramman kuin Neipoja, no, niillä oli fani. Voi olla jompikumpi oikeastaan, että joko se tykkää niin kuin, tosi humalan humala mausta, tai sitten mm. se katkeruus on niin kuin, se. Et yleensä ne on, jompikumpi saattaa töksähtää, mutta toinen saattaa vielä mennäkin. Jotta. Kyllä. Että, varsinkin se katkeruus, musta tuntuu, että se on tosi monella semmoinen. Ja maltaisuus on toinen, että niin kuin, moni ihminen ne tykkää oluesta ehkä periaatteessa, mutta sitten jos se maistuu oluelta, niin vanhan koulu niin se voi olla liikaa. Mutta että kaikki trendit tulee. Siis, että jos vaikka Jenkeissä alkaisi nyt ihan älytön puumi Saisoneista, mulla on Kallen otettu Saison kesää nyt viimeiset, viimeiset viisi, vuotta. että tota ei ole näkynyt. Että, ja tietysti Jenkeissä, tekee aika omalla tavallaan, että siellä vaikka Saisonit muumas jossain vaiheessa, mutta sitten taas ne teki tosi erilainen ne teki villihiiva Saisonia ja sitten se on aika kaukana siitä perinteisestä pelkisaisonista. Sillä vielä Saisonia, niin se on tämmöinen niin tai pelkätyyppistä. sen muuta on siis Saisonissa on taas Saison hiiva ja oma, oma, oma hiiva. nimenomaan Saison, sehän on Season, eli se tulee nimenomaan, se on ollut tällainen sadonkorjuu niin aikana, että niin kevyt, helppo ja just siitä hiivasta tulee saat pientä fankkisuutta, mutta se ei missään nimessä esimerkiksi ole hapan ollut, että ne on sitten niin kuin, on erikseen. Ja sitten mennään vaikka Ranskaa siihen tota, naapuriin, että siellä on ollut Pierre de Cardea, ja sitten Saisonin pikkuveli on ollut vaikka Grisette, se on ollut vielä kevyempi, että se on nimenomaan sellainen, kun ei pystynyt vaikka vettä juomaan, niin sellainen 2-3 prosentin pissa ollut niin ihan vaan työ, työ tällainen niin kuin janojuoma. Vesaison ja veikata, että iskeekö se, mutta että en, kuin, miltä se näyttää, tuleeko tästä Euroopasta ja Jenkeistä nyt joku, joku mikä nyt näyttää niin kuin esimerkiksi kesäkohden? Että nyt... No tuosta laagerista on tässä on puhuttu pari vuotta, ja siis, se, siis ihan selkeä, selkeästi se on trendannut, perusihmiset on juonut aina sitä. Mutta nyt niinku ollut harrastajat on ruvennut sitä, että on hyvä välillä vetää kevyempää pilssiä tai muuta. Et on se niin joo noussut, mutta tällä hetkellä mun mielestä mitään niinku isoa trendiä ei ole näkyvissä. Et joku, jotkut on ollut, mutta niinku eihän niinku, ei se Suomessa vaan saanut mitään jalasia. Ja se vaatisi tavallaan taas jonkun tosi ison muutoksen siihen, että periaatteessa nyt on niinku, yhtäkkiä voisi tulla jo just joku pelki. Voisi olla semmoinen, missä olisi niinku jotain Tosi erilaiset. Niin, Kyllä. niin. Mutta... Kun sen lakerin, mulla on vähän niin oma mielikuva sitä, että kun miettii, että sitä on niin kuin Suomessa kuitenkin on, santtuu on kaikille se peruspisse. Ja sitten että tavallaan sä yrität tehdä niin kuin pienpainimolla siitä niin kuin hyvää twistiä ja tietenkin lakertamaista, on aina eri makuisia, Mutta sitten taas monet ihmiset ei varmaan huomaa sitä, niin kuin, tai se hintaero, mikä siinä tulee. niin Sehän, Sehän on niin kuin se iso... Niin, jos, jos, jos... välttämättä vaikka ei huomata makueroa, mutta sitä ei osteta sen takia, kun se on niin kuin kalli paljon kalliimpi. Kyllä, koska niin. vaikka ei sitä... Niin kuin ääneen kukaan halukkaan sanoa, mutta kyllä siinä on se yksi tarkoitus, monesti minkä takia sitä juodaan. Se niin, ei se välttämättä Hyvä veto paljon, se kyllä. pitää nyt sanoa trendistä, että selkeästi nyt parissa tapahtumissa viime aikoina niin on huomannut se, että perinteet nousee. Eli niin kuin siellä on saasta vanhan koulun villapaitapojan ipaa, ja siellä on pilsseä siellä on tullut tuplapukkia. Ja että selkeästi niin kuin perinteisemmät, maltaisemmat maut on nyt ollut niin kuin nousus jonkun aikaa. Ka kaikki ei tarvi olla sitä kuhamandariinismuutia osasta. <laughs> kuhamandariinismuutia. <laughs> se, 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 se tavallaan, mutta tuo on just se, mikä se taas vetää just siihen ää, peruslaagerin juojaan. Mm, niin, kyllä. Niin iskee siihen paljon helpommin, koska ne, ää, se kontrasti ei ole niin iso siihen, mm, että se on niin edelleen sitä helppo, helppoa juotavaa. Nyt lasissa on äsken mainittua maailman parasta olkutta vesileeriä, ja mä, oon yhden pullon juonut aikoinaan, mä tilasin jostain verkkokaupasta häihin noin kahdeksan vuotta sitten tätä. Se on edellinen kerta. Ja nyt, nyt maistellaan heti perään. Heti perään kahdeksan vuotta sen jälkeen. Niin, tota, Tähän on, on, niin on, huomattavasti, unohda. jos noista kahdesta vertaa, niin lähempänä tota, Niin, joo, ehdottomasti. Selvästi. vähän väärät lasit meillä jos joku nyt siellä haluaa nillittää, mutta tota, nämä olivat parhaat olut lasit. Ja mun mielestä siis yksi parhaampia tällaisia yleislasimalleja, mutta tota, kyllähän niin omalla tavallaan Anna trappisti, pitäisi juoda niistä nimikkolaseista. Kaikilla pitäisi löytyä kaikkien parin vuoden kyllä nimikko -lasit <laughs> kaavista. Ja miten <laughs> ei taida olla ja olisiko ehkä orvali. Tämä, mitä eroja sä huomaat näissä? Ja, siis, tämä on huomattavasti pehmeämmin oma, omaan Niin Mulla tuli yhtäkkiä semmoinen mieleen tästä, että tässä on jopa vähän semmoista vallasungon puolesta sahtimaista vipoa. Mm, kyllä. Eli on huomattavasti kuohkeampi. Tämä on selkeästi jo useamman vuoden ikäinen pullo. Et, tota, ihan jo pelkästään tämä niinku suutuntuma on ruvennut menee vähän sellaiseksi niinku ehkä siirappiseksi, mitä tämä ei tuoreena ole. Mutta tää on kova pissa. Sanotaan, että ei, ei mua haittaisi, jos te niinku, tekisitte semmoisen miksi näistä. <lopitra> tota, siinä on vähän niinku semmoinen tavoitetila. A, aivan, aivan. No teillä on helvolla, sä <lopitra> <päätään> sitä yrittämään. <lopitra> Mutta mikäs meillä on se prossa? Mä sen kasiin kuitenkin lähempänä vai? No joo, se on tietysti varmaan, että halutaanko me kokeilla sitä, että se on kauppojen hyllyllä vai tehdäänkö me vaan ultimaattossa meidän hyvää olutta, mitä me vielä puhuttiin, että tynnyrikypsytään vielä joku special erä, niin sitten me ollaan tietysti oluessa, mikä ei välttämättä hintaluokkaa on sitten. No, no se on, mitä se on. luokkaa, että sitten. Tähän itse asiassa, mikä näissä on hauska tavallaan, että nämä ei niinku raaka-aineiden puolesta nämä tämmöiset oluet ole mitä kaikista kalliita. Hint, mistä ne ni... hinta koostuu no, siis no, noissa se johtuu siitä, että kun niitä on säilötty ja mm. raahattu, että sehän, sehän, siinä tuottaa. Että, ja sit tietysti on, mikä, mikä meillä niinku valmistajat, valmistajat on se isoin. Et humalahan on niinku raaka-aineista kaikkein kallein. Et mitä enemmän sitä käytetään, niin sitä, se nostaa hintaa. No, onko joku ollut mikä selvästi vie niinku enemmän humalaa kuin toiset, mihin joskus siis on ip ipat ja neip neipat varsinkin. Mm. Joo. Ja sitten että kaikki adjunktit, marjat, hedelmät, YMS, -sit, mitä käytetään paljon nykyään vaikka jonkin niin sauvereihin. Nehän tuossa tuosta hintaa ihan eri mm. tavalla kuin hiiva ja maltaat. Ja vettähän nyt käytetään oluen, kaikkiin oluen. Se, se on, mm. se mm. maksaa se, se, mitä se maksaa. Mutta tosiaan tässä on myös siis se, että harvinaisuuslisä, myös se, että Panimo on ihan helvetin pieni. Joku pari vuotta sitten niin tota noin, niin toi Panimo valmisti sen verran, neljä kertaa sen verran, mitä suomalaiset juo päivässä ollut. Eli siitä voi laskea, että se on niin kuin hyvin pientä se toiminta. Ja silloin kun niitä pulloja lähtee ulos, kun sitä volyymiä ei taustallaan, niin sit, sit pakko pyytää vähän enemmän sitä rahaa. Nyt ollaan niin täydessä oluen parissa, kun nämä yhdistetään niin mun makumaailmassa. Niin nyt kun te tätä miettimään reseptiikkaa tälle, niin mitä sieltä niin kuin nousee esille ajatuksia, että miten, mitä tämä niin pitää sisältää, että ollaan siinä makumaassa, mitä nämä on? No ennenkin tuota tarvii tosi paljon mallasta, että saadaan se niinku, tuotettua makeutta siihen. Ja nyt mä siitä, että käytetään pelkialaista perusmallasta ja pilstermallasta, mitä siis käytetään niin kuin laage, laagerin valmistuksessa, mutta on tosi hyvä perusmallas. Sitten siihen, tälle yhtäkkiä sanottuna niin vähän väriksi karamellimallasta. Tähän saa itse asiassa vähän ehkä enemmänkin laittaa semmoista, niin kuin, ei niin paljon väriä tuovaa mallasta, mm -hmm. mutta kumminkin, että siinä on sitä karamellia ja sitten on alkoholin vastapainoksi. Koska ne, se on se balanssin hakeminen on se kaikista hankalia, että prosentti nousi, pizza helposti käyttää paljon perusmallasta, mutta sitten se vaatii siihen vastapainoksi sitten, jonkun verran. Tämä ei ihan kauheasti vaadi humalaa, koska tässä on pieni katkeruus, mutta hyvin, hyvin pieni. Ja sitten niinku aromipuolella ei kau, juurikaan ole sitä humalaa. Ei ole. Joo ja just se, että tämähän on niinku, varsinkin puhutaan Vesti 12, tämähän on niinku tosi mm. et, et, jos me lähdetään niinku esimerkiksi enemmän tekemään tätä, niin sitten niinku ainakin mä näkisin mieluummin sen helpompana juotamana totta kai. Et tämähän on tällainen niin kuin erittäin jälkeruoka, minkä voisi vetää niin portfiinin niin sijasta. Jätä, jälkiruoka. Jälkiruoka. tämä mikään veto. Tämä ei ole vetokalja. Tämä ei vetokalja. Mutta, joo, selkeästi tässä se on niin kuin pieni se katkeron, koska tämä, makeus loppuu kivasti. Hmm. humalaahan näihin ei, niin kuin Kalle sanoikin, että humala ei ole näissä mikään juttu. Ja alunperinhan mennään niin kuin vuosikausia takaperin, niin humalahan nimenomaan säilytysaine, eikä niinkään makuaine. Että sehän keksittiin vasta se niin aromihumaloinnin tuomat edut niin tyyli 70-luvulla Jenkeissä, kun ne rupesivat tekemään ja ipaa siellä. Niin silloinhan ruvettiin vasta tajumaan, että hei näistä saa aika kivo juttu irti. Ja, ja, se pehmeys itsellään. tämä toimii itse asiassa aika monen kanssa. Tämä on niin kuin ruoan kanssa paritettavaa tavaraa. Vaikka tämä on niin äh, tämmöinen makeempi, mutta no tässä kuitenkin se alkoholi kuivaa sen loppuun nätisti, että se ei jää semmoiseksi. Niin kuin. Kyllä. Joo, ja sitten nimenomaan vaikka vähän jotain kuivempia juustoa ja tällaisia, näähän on niin ihan, ihan omimmillaan sellaisessa parituksessa. Simeillä on myös sama juusto. Joo, jotkut noista trappista tekee myös juustoa. Ja siihen pätee ihan samat lainalaisuudet kuin sit siihen olueen, että se pitää olla niiden niin raamien sisällä tehtyä, että saa käyttää sitä trappistijuustoa. On tämä maailman mielenkiintoista. Hmm. Oh. Ja nimenomaan ollut aika pitkää, että mehän ollaan niinku hyvinkin niinku nuoria tekijöitä, jos miettii Suomen olutkulttuuria pois lukeen sahti, niin näitä on tehty 1200-luvulta asti, että siinä kuitenkin on jo historiaa jonkun verran. Mutta tässähän palataan, niin kuin alussa sanoit, niin tavallaan tähän on hyvä juonta sillä, että tässä palataan vähän niin kuin oluen alkulähteelle. Tämä on, on sahtia lähimpänä olevaa suomalaistyyppistä ollut että tässä niin kuin Hmm. Tässä yhdistyy nyt monet asiat. No, tietyllä tavalla, joo. Kyllä. Että niinku, ja nimenomaan just se makumaailma on vielä aika samahenkistä. Hmm. että Tässäkin niinku makeimmat sahdit, missä on ehkä vaikka jotain ruista käytetty tai muuta, niin niinku hyvin, hyvin samoja henkisyyksiä. Amin. Ja meidän vaikka viimeisin sahtiaran siitä tuli useammasta niinku kohteesta tai lähteestä, että siinä on aika paljon saast pelkiä, niin duppelimeininkiä ja sellaista. Että, että niissä on yllättävän paljon sit sellaisia. Niinku, samanlaisuuksia. Se vielä yleensä piti sanoa pelkeästi, monesti, monesti niin niissä käytetään tuommoista kändisokeria. Eli sillä saadaan nostettua helposti tuota ja ylöspäin. varsinkin kuivemman pään pelkeistä, niin niistä, löytyy sokeria. Tai siis kandisokeria, koska Kandis. kuulostaa no, jo, jo. karkeasta. Voidaan me tehdä joku vähän lähteä kikmailemaan pelkin tyyllä. Hattara pelki. Viimeinen kysymys itse asiassa tähän liittyen. Teidän siellä on ollut raparperilaakeria ja te olette aika ekstremikokeiluja tehneet ne, no, on, no toiminut hyvin. Siis mä, niin sen takia tässä ollaan tässä pöydässä, että mä oon hyvin eri panemoiden ollut ja maistellut ja teidän pisset niin järjestää, järjestään, niin mä tykkään että mä kuvataan, mä sitä makuvaa, profiilista. Erikoista haluaisi sekoittaa. Niin mitä tähän niin voisi semmoisen twistin laittaa, niin mitä te laittaisitte? puhutaanko saman tyylistä vai itse tästä Vesti 12? No jos me ollaan nyt rakentamassa näistä, No niin, joo. Ja lähimmään laittaisi mitään, sit. se olisi niinku pyhäinä Mutta siis itse mä löydän ihan heti, tota, mä periaatteessa arvasin, mitä sä kysyt, mm -hmm. niin tota, mä löytäisin ihan helposti niinku jonkun vaikka niinku kahvin. Pienellä lisänä sellainen, mikä ehkä niinku kuivattaisi sitä, mutta nostaisi myös näitä tällaisia kuivattuja hedelmiä, mitä se on valmiina. Ja kahvihan tuo myös parhaimmillaan. Tässähän on sellaista tietynlaista sokerisuutta, ää, pippurisuutta näissä. Niin tota, mun mielestä kahvi voisi ihan kivasti boostaa mulla on kävi tuo pippuri tavallaan mausteena mm. mielessä, mikä voisi tulla. Kyllä voisi olla sellainen, no. että se semmoisen pienen. Toinen on, että jos käyttäisi jotain oikeasti niin kuin mauste. Mm. Että esimerkiksi joku tiniami mm. niin, kyllä. voisi toimia. Ja sitten miksei nyt juotiin siihen se kataemare trippeli alkuun ihan hyvin. Mä voisin nähdä kataemarekin tällaisissa. Niin. Mutta jotenkin tulee helposti se, varsinkin tästä niin jälkiruoka, jälkiruokaportviini, hyvä kahvi, niin se on aika kiva kompo. Noista, noista, sytyn tavallaan näistä kahdesta. Ehkä mä sen sitä katajan Maria en välttämättä lähde siihen. Mutta tuo toi kaavi maailma voisi olla ihan mielenkiintoinen miksi niin tämän lopputuotteen rakentamista. Niin, että me lähdettiin jo vaihtaa tätä reseptiä. Ihan <coughs> hyvä, ihan me, siis erottomasti. Niin, että tässä on niinku ideahan on se, että vissataan kuitenkin pikkasen. Ei meidän tarvitse lähteä kopioimaan tätä, vaan ideaa tehdään semmoinen, niin kuin mä aloitan tiedän ammattitaitoa ja nyt katsotaan sitten. Kaustaisi menee nyt aikaa itse asiassa, mennään se vielä porukalle. ja Nyt me tehdään ekaa jaksoa, Seuraava jakso me kuvataan. Se oli 11.4. alussa. Niin joo. Siitä, siitä semmoinen menee reilu kuukauden päivät. Kuutisen viikkoa. Sitten saadaan tuotetta pihalle. Kyllä. Eli... siitä tosiaan siis kolmes viikossa voidaan saada jotain pissää pihalle, vaikka jotain neipaa. Eli puhutaan tällaisista, niin halutaan ehdottomasti antaa sille aikaa kehittyä, ettei se mene niin sanotusti raakana sitten niin tölkkeihin. Kuukausi voisi sanoa, että on se perusaika, kyllä, kyllä. ollojen valmistamiseen menee. Eipa nopein, vähän nopein, voi saada kolmessa viikossa, laakerit vaatii sen kuusi viikkoa. Ja nyt on ideana se, että kesäkuun alussa ihan viimeistään, niin tavaraa on sitten kyllä. myynnissä. Ja laittakaa itse asiassa vaikka meikäläiselle viestiä, että jos ravintolat on kiinnostuneita ottamaan niitä valikoimaan, niin ilman muuta tarjoillaan sitten eri ja sinnekin. Joo, ehdottomasti. Kyllä kaikesta on meillä apua. Varakin tosiaan, niin kuin sanottiin, että Belgit ei myy niin hyvin meillä tällä hetkellä. Niin, ja, ja, nyt tästä lähtee Belgien puhumikerta. Mulla on jotenkin fiilis vaan siitä, että, että, monet eivät ole ikinä maistaneet tämän tyyppistä olutta. Ja kun ne maistaa, niin mä oon kaverille että niinku monesti maistanut, niin että ei vitsi, tämähän on hyvää. Se on täysin. Ei, totta niin. Niin ei ole löytänyt sitä vaan. Kyllä, kyllä. Se on tosi monesti, mitä mä sanoin, että mun mielestä kaikki ihmiset tykkää oluesta. Mm. Niin vaan maistaa sitä oikeanlaista olutta. <laughs> kyllä. <laughs> haitari on niin iso. Ei, ei, voi sanoa, että ei tykkää oluesta. Hyvä, nyt mä luulen, että tässä alkaa olla aika pitkä paketti kasassa. Mitäs onko tulevaisuuden terveisiä himolta? Juokaa kalja. Juokaa. Paljon. Onko siellä <coughs> tuota tapahtumia tulossa, missä niin voi maistaa teidän kaljaa? <coughs> uh, joo, no siis Vilja Pierfesti on meidän oma tapahtuma ja se on taas elokuun puolessa me ollaan kesällä, ollaan Turu Craft Beer Parkissa, sitten me ollaan Lappernassa Volkoffin tai tai tota, olutjuhlilla ja ja on Kuopiossa, löytyy Tap Takeover ja tota, Tasting ja YMS, että kannattaa käydä tsekkaamaan vaikka meidän tota, himon instagram sivuilta niin sieltä löytyy aina noin päivitetyt infot. En mä muista näitä ulkoa. <laughs> Mikäli piifirikki on ollut maistuu, niin seurakaa tätä kanavaa, laittakaa kanava tilauksia, työkkää videosta ja käykää himon instat muut laittamassa myös seurantaa. Ja me jatkamme sarjaa tosiaan vielä kahdella osalla. Mielenkiintoinen valmistusprosessi ja itse maistelu tulossa sitten vielä tässä Kevään aika. Ja näin. Palataan. Mura. Että... Haa, Yhdessä kaadetaan.